Diabeetikon jalkojen tutkiminen. Useat tekijät, kuten pienten ja sopimattomien jalkineiden käyttö, jalkojen virheasennot, nivelten alentunut liikkuvuus, puutteellinen tai väärä omahoito sekä diabeteksen aiheuttamat komplikaatiot altistavat diabeettista sairastavan henkilön jalkavaurioille. Riskialan varhainen tunnistaminen on tärkeää, jalkaongelmien vähentämiseksi ja mahdollisten amputaatioiden välttämiseksi. Terveydenhuollon ammattilaisen on tunnistettava ja osattava tehdä jalkojen riskiluokitus. Riskiluokituksessa jalat arvioidaan haavariskin perusteella luokkiin 0-3. 0. Nolla, ei lisääntynyttä riskiä. 1. Kaksinkertainen haavariski. 2. Kaksi, Yli viisinkertainen haavariski, kolme, yli kymmenkertainen haavariski. Selvitä asiakkaalta jalkojen omahoidon toteuttaminen, onko jaloissa tuntunut kipua tai muita tuntemuksia, onko asiakkaalla ollut aiemmin jalkahaavoja tai muita jalkavaurioita. Jalkojen tutkimisessa tarvittavat välineet 1, käsihuhde 2, tehdaspuhtaat suojakäsineet, kolme monofilamentti. Tarkista kenkien kulumat. Kenkien kulumisen perusteella voidaan arvioida alaraajojen toimintoja. Tunnustele kenkien sisäpuoli, vuori, saumat ja pohja ja vertaa niitä jalkaterissä oleviin löydöksiin. Tarkista lisäksi, ettei kengissä ole vierasesineitä. Tarkasta kengän pohjallisten koko jalkapohjiin verrattuna. Kirja kengistä tekemäsi havainnot. Tarkasta jalkojen ihokunto kauttaaltaan. Tutki jalan verenkierto tunnustelemalla jalkojen lämpöä sekä tarkkailemalla ihon väriä ja mahdollisia turvotuksia. Kirjaa huomiot. Tutki jalan verenkierto tunnustelemalla perifeeriset pulssit takimmaisesta säärivaltimosta. ja jalanselän valtimosta ensimmäisen ja toisen jalkapöytäluun välistä. Kirjaa tulos esimerkiksi ADP-ATP. Tutki jalan sensorinen tunto. Asiakas pitää silmät suljettuina pyydä häntä kertomaan, missä kohdassa säijät tuntuu. Paina monofilamentin säijettä ihoa vasten siten, että säijät taipuu. Testa suojatunto ensimmäisen ja viidennen varpaan sekä ensimmäisen varpaan päkiän kohdalta. Kirjaa tulos esimerkiksi 3 3 LA. Tutki, onko jalassa asentovirheitä tai luisia ulokkeita, esimerkiksi vaivaisen luu. Kirjaa löydökset potilaskertomukseen. Tunnustele päkiän ja kantapään rasvapatja ja havainnoi samalla mahdolliset kovettumat. Havainnoi kovettumat myös varpaiden päistä, kirjan löydökset. Tarkasta asiakkaan kynnet, kynnen kulmien tulisi olla näkyvissä. Kynnen mitta on sopiva, kun se tuntuu varpaan pään kohdalla sormella painettaessa. Kirjaa tutkimus riskiluokituksen mukaisesti suojatunto esimerkiksi 2 kautta 3 LSIN, 3 kautta 3 LDEX tai 3 kautta 3 LA. Verenkierto esimerkiksi ADP-ATP++ kautta Jalkojen virheasennot, jalkojen toiminnalliset muutokset, Ihon ja kynsien kunto, aikaisemmat haavat ja amputaatiot, tulokseksi saatu riskiluokka esimerkiksi nolla.